kolmiosainen kalanruotoletti tehdään niin, että hiukset jaetaan ensin 3. Keskimmäinen osio voi olla pikkasen ohuempi. Sitten erota sieltä oikealta pieni osio ja tuo se yli ja sitten tämän keskimmäisen osion ali. Ja sitten liitä se sinne vasemmalle, ihan niin kuin kalanruotoletissä. Sitten seuraavaksi lähdetään vasemmalta. Erotetaan ensin pieni osio ja tuodaan se ali ja sitten sen keskimmäisen osion yli. Ja sitten se pikkunen osio, joka tuodaan yli, niin liitetään sinne oikeanpuoleiseen osioon. Ja tätä sitten jatketaan, eli oikealta aina osio yli ja ali ja vasemmalta sitten ali ja yli. Ja tässä alussa ensin tämä vasen puoli saattaa näyttää vähän erikoiselta, mutta se letti muodostuu siitä, kun vaan jatkaa eteenpäin. Tässä lopussa tätä lettiä voi sillä tavalla kiristää, että otetaan kiinni tuosta keskimmäisestä osiosta ja vähän työnnetään sitä lettiä sinne ylöspäin. Ja sitten lopuksi laitetaan vaan kumilenksulla kiinni ja letti on valmis. Ja tälle letille on tyypillistä se, että jos sitä tekee pitkästi, niin se vähän niin kuin kiertyy rullalle, mutta se ei välttämättä haittaa, vaan voi olla ihan kivan näköinen niinkin.